Nice. Voitko silläkin opetella lentämään? X:stä tulee toi autohoveri päälle, eli se pitää sen niinku tasaisena. Mm. Ja sitten voit hiirenkin rullasta laittaa sen päälle tai pois. Shiftistä ja nousee, että se taas sitä laskee, ja nuolinäppäimillä pelkästään ohjeet. Ja sitten kun alussa lähdet ylöspäin, niin et panna nuolinäppäimiä ollenkaan, vaan pelkkää shiftiä pohjassa, niin se menee suoraan ylöspäin. Pistä se autohoveri vaikka nyt heti alkuun päälle, niin... Pistät se pitäisi olla päällä. Joo, hiiren rullasta näkkiä. Autohover on. Joo. Sitten vaan shifti pohjaa. Sinne meni hene. Nyt se tulee alaspäin. Kannattaa pitää niin kuin kun laskeudut sitten joskus, niin silmällä sitä. Otit sen autohoverin pois. Mä vähän korkeammalle menelle. Älä kallista noin paljon. Se lähtee kippaamaan nopeasti, jos se kallistelee sitä vituusti. Autohoverilla voi vähän pelastaa sitä. Päästät irti kaikista nuolinäppäimistä ja vanhat autohoverin paljon. Nyt se lennät takaperin ja... Joo, se lennät takaperin. Me tuli vaan Codemoren alueelle. Okei. Okay. Arvo, sinä on se rakennus sitten. Alas. Autohoverin kanssa helpompi. X vaan painaa. Noin.